ensinnäkin kaikille, niin uusille kuin vanhoille maaliin tulleille. Katsotaan numerojärjestystä sitten, kun kaikki ovat maalissa. Päästiin aplodien kanssa jo hyvään alkuun. Kuten uusille ehkä uutena, vanhoille ehkä vanhana asiana, niin tapahtumalla on kaksi tämmöistä keskeistä tarkoitusta, eli tämmöinen tilaisuus pyöräillä ihmisille, jotka tykkäävät pyöräilystä. Hyvä tekosyy lähteä pyöräilemään viikoksi. Paljon helpompi sanoa lähtevänsä lustaan kuin lähtevänsä viikoksi ulos pyöräilemään muuten vaan. Uusia haasteita toivottavasti jokaiselle, sellaisia reittejä, teitä, paikkoja, mihin ei muuten tulisi lähdettyä. Ja riippumatta siitä, kuinka monta kertaa on tullut jo tapahtumassa käytyä, niin jokainen kilometri pitää joka kerta polkea ja kaiken pitää onnistua jokaisella polkaisulla, että ei tule teknisiä ongelmia tai muita fyysisiä ongelmia tai muita, niin itsestään pitää huolta, kunnes on maalissa. Sen jälkeen on taas niin itsestä pitää huolta muista syistä, mutta ei uskaan maalin pääsy kannalla. Ja toinen tämmöinen keskeinen osa on semmoinen, mitä kaikki ovat kiitettävästi tehneet, eli tuoneet pitkän matkan pyöräilyä näkyväksi ihmisille. Eli mahdollisimman raakana informaationa ihmisille siitä, että mitä pitkän matkan pyöräily on. Useimmille, jotka ensimmäistä kertaa tapahtumaan törmäävät, kuulostaa oudolta, että ihminen voi pyöräillä ihan muuten vain pari tuhatta kiltaa viikossa ja sen näkee kartalla, että niin tuolta tuonne asti ne menevät. Ja sitten ehkä on kiinnostava siitä, että mitä siellä oikeastaan tapahtuu, että mitä oikeasti tapahtuu, kun pyöräillään tuollaisia matkoja, minkälaisia ongelmia tulee, minkälaisia haasteita tulee, mikä toimii, mikä ei. Täällä on 40 lähtijää ja 40 tarinaa siitä, että mitä tapahtui. Kaikki tekivät kaiken itse niin, että sieltä voi poimia toisten virheistä vinkkejä, mitä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Ja tosiaan toivon, että tälläkin kertaa erilaisia raportteja ja reportaaseja matkasta, joita aikaisemmin on porukka kirjoitellut, niin tälläkin kertaa kirjoittelee niin, että seuraajat siellä täällä pystyvät seuraamaan tarkemmin, että minkälaista se ajaminen oikeasti oli. Ja sitten vielä ajankohtaisempi asia, eli tämä buffetti on auki vielä noin 5 minuuttia. Eli käykää hamstraamassa, mitä pystytte, niin juuri nyt. Mutta ennen kuin menette hamstraamaan, niin mulla on täällä tämmöinen juttu, kun Matti sai tämän viime vuonna. Tämä on tämmöinen tuskakuppi. Ja se, kuka tämän tänä vuonna saa, niin hänen velvollisuutensa on joko parauttaa se minulle, jolloin minä taas määrään, kuka sen sitten saa, tai hän itse voi määrätä, kuka sen sitten saa. Tämä tarkoitus on, että tuskan määrä on mahdollisimman pieni. Nyt tämä kyllä menee Rikulle, kun mä löydän sen, missä se on. Timo Petänen 60, Mikaela Lindfors 61, ja sen jälkeen kuka muisti tulleensa sen jälkeen maaliin. Viimeisenä Mikke Luostarinen. Ilmeisesti oliko Kangaspuron Matti Petri tuli ennen Simonia. Petri tuli ennen Simonia.
dear passengers, will arrive at the Helsinki Central Railway Station. Thank you for traveling with us, and welcome aboard again.